83. 83. Prošlost 3. Menneisyysmuoto 3. Telefonirati. Puhua puhelimessa. Telefonirao, telefonirala sam. Minä olen puhunut puhelimessa. Cijelo sam vrijeme telefonirao, telefonirala. Minä olen puhunut puhelimessa koko ajan. Pitati. Kysyä. Pitao, pitala sam. Minä olen kysynyt. Uvijek sam pitao, pitala. Minä olen aina kysynyt. Ispričati. Kertoa. Ispričao, ispričala sam. Minä olen kertonut. Ispričao, ispričala sam cijelu priču. Minä olen kertonut koko tarinan. Učiti. Oppia. Učio, učila sam. Minä olen oppinut. Učio, učila sam cijelu večer. Minä olen oppinut koko illan. Raditi. Työskennellä. Radio, radila sam. Minä olen työskennellyt. Radio, radila sam cijeli dan. Minä olen työskennellyt koko päivän. Jesti. Syödä. Jeo, jela sam. Minä olen syönyt. Pojeo, pojela sam cijelo jelo. Minä olen syönyt koko ruoan.